Verkkooppimisprosessin suunnittelu merkissä on luonnollisesti kysymys opetuksesta ja oppimisesta ja siitä, että opettajan tulisi osata suunnitella tämmöinen verkkooppimisprosessi. Verkko oli nyt kyse sitten yksittäisestä opintojaksosta tai vaikka koko opintopolusta tai vaikka ohjauspolusta tai sillä tavalla jo kuitenkin pitää pystyä verkkoon tekemään se prosessi näkyväksi, että siitä huomataan, että mitä siellä verkossa on tarkoitus tehdä, mitkä välineet on käytössä, kuka siellä mitäkin tekee, ollaanko yhtä aikaa, synkronisesti vai asynkronisesti eri aikaan. Eli pitäisi pystyä tekemään se koko prosessi näkyväksi. Ja teknisten taitojen lisäksi tietenkin kun puhutaan oppimisprosessista, niin joku malli tai perusajatus siellä tulisi olla taustalla. Eli mitäs nämä mallit, pedagogiset mallit Kati voisi esimerkiksi olla? No esimerkiksi jos vaikka haluaa käyttää problem-based learningia taustalla viitekehyksenä, että minkä mukaan suunnittelee, niin sitten se tulisi siinä prosessissa ottaa huomioon, että millä, ta millä tavalla eri vaiheissa alussa, miten aloitetaan, millä tavalla se tukee PPL, mikä on se PPL ikään kuin logiikka, ja se pitäisi näkyä sitten siinä verkko alusta loppuun asti, tai jos on yhteistoiminnallista oppimista, niin millä tavalla se opiskelijoiden osallistujien yhteistoiminnallisuus siellä toteutuu, heidän niin vuorovaikutukset ja keskustelut ja muut, ja mitä se edellyttää sitten sekä prosessilta että siltä välineeltä. Eli se pedagoginen malli, mitä sinne valitaan, niin se vaikuttaa niiden työkalujen ja prosessin valintoihin ihan olennaisesti. Ja se, mitä esimerkiksi itsekin sitten arvioinnissa ottaa huomioon, niin millä tavalla nämä työkalun valinnat ja miten niitä käytetään, niin miten ne tukee sitä pedagogista valintaa. Että se pedagogiikka on ensin ja millä tavalla se sitten tehdään sinne verkkoon ja, ja mitä ominaisuuksia siihen otetaan mukaan, jotta jotta se haluttu ja toivottu oppimisen tapa toteutuu. Ja itse näkisin tärkeänä sen, että, että jos on esimerkiksi tietyllä mallilla aikaisemmin opettanut vaikkapa lähiopetuksessa, niin ottaa huomioon sitten, että niitä elementtejä, mitä siellä tekee ja käyttää, niin ei voi ikään kuin vain vain siirtää sinne verkkoprosessiin, vaan, vaan, ne, vaan ne täytyy uudelleen miettiä, että samat asiat on mahdollisia, mutta se täytyy suunnitella kuitenkin huolella, että miten ne tehdään ja millä rytmityksellä ja, ja niin edelleen. Joo, tuo oli hyvä näkökulma, että sekä opettajan toiminta että opiskelijan toiminta on niin konkreettisesti fyysisesti erilaista kuin sitten verkossa, että ei voi olettaa, että ihminen toimii juuri samalla tavalla verkkoympäristössä kuin se toimisi fyysisessä ympäristössä ja meidänkin ajatus siitä, että mikä on verkkooppimisprosessi, niin se ei välttämättä tarkoita sitä, että se on pelkästään verkkooppimisprosessi. Totta kai siinä voi olla ikään kuin käytännössä tehtyä toimintaa, johon liittyy esimerkiksi vaikka dokumentaatioverkossa tai keskusteluverkossa, mutta se on kuitenkin meillä tavoitteena, että tämän merkin aikana tehty suunnitelma liittyisi semmoiseen oppimisprosessiin, joka on pääosin verkossa, että ei riitä, jos on vaikka perinteinen lähiopetus ja tehtävien palautus jonnekin yhteiseen kansioon, verkkokansioon, että siinä ei ole vielä kyse juurikaan verkkooppimisprosessissa, vaan juuri niin kuin Kati sanoi, että siellä on erilaisia toimintoja, jotka systemaattisesti etenee siellä verkossa, vaikka olisi myös jotain käytännön toimintaa fyysisesti tai kasvokkain. Itse melkeinpä uskon, että tätä merkkiä miettiessä ja tehdessä niin voi kokea aha-elämyksiä siitä, että Joissakin asioissa verkkoopetus opetus itse asiassa on parempi vaihtoehto tietyn tyyppisille opetuksille kuin se lähiopetus. Ja Joo. miksi näin, niin sitten toivoisin, että opiskelijat itse siellä hoksaa ja saa niitä aha-elämyksiä. Kyllä, että aika monesti huomataan, että meilläkin täydennyskoulutuksessa on erinomainen mahdollisuus, että tämä mahdollistaa mahdollista vaikka hitaammin tai nopeammin etenemisen erilaisille oppijoille tai... tai paluu kert kertausasioihin tai mahdollisuus mennä syvemmälle. Että tosi paljon vaihtoehtoja tarjoaa tämä